meillä on erittäin hieno video luvassa, että tänään, haluatteko kuulla mitä me tehdään? Me pommitetaan tää viaton perhe, joka asuu tässä hihanassa kodissa, pitää kivaa elämää, että me saadaan hienoa kontenttia meidän kanavalle tänään. Liittykää seuraan ja muistakaa tilata ja tykätä ja kommentoida, koska meillä on 50 000 euron giveaway ja siinä mukana voi voittaa myös oma pommitettava perheen. Vielä ennen kuin mennään videoon, meillä on täällä meidän sponsori Putin. Hän tarjoaa meille pommit ja kaikki aseet tähän pommitukseen. Muistakaa tsekkaa hänenkin YouTube-kanava, hän on erittäin hieno mies. Ja nyt mennään videon pariin. No niin, me ollaan saavuttu tänne paikan päälle. Meillä on tässä meidän perhe, tässä on äiti, tässä on isä, tässä on kolme ihanaa pientä lasta. Kuinka vanhoja te olette? Alkuus. Okei, okay, hyvä, entä sinä? Mä oon 8. Okei, okay, hyvä myös, ja kuinka vanha sinä? Mä oon 10. Okei, okay, hyvä, sitten puhutaan tästä vähän äidille. No niin, mitkä fiilikset tää pommitetaan ihan justiin? Mä rakastan mun perhettä. Niin, älä tee tätä meille. Joo, no niin, riittäähän se nyt. Annetaan vähän isälläkin vuoro puhua. No niin, isä, mitä sinä haluat sanoa? Näille ei ole lupaa tää. Joo, no niin, ei sillä ole väliä. Ootteko te valmiita? Haluatteko, että aloitetaan tää teidän pommittamisprosessi? No, mikä siinä nyt? Pääsette hieno videoon, ei nyt siitä itkeä tarvi. Saamme soittaa vielä äidille ja isoäidille. Juu, totta kai kaikki voi sanoa vielä vähän soitella minipaikkoja haluaa. Tää annetaan niille hetki aikaa. Joo, kiitos. Juu, ei me lähdetään tästä Kimmon kanssa, Kimmo on täällä auttamassa meitä. Me lähdetään setappaa näitä pommeja. Tulkaa sitten, vaikka sovitaan vaikka 10 minuutin päästä, tai sovitaan vaikka 15, niin tulkaa tälle paikan päälle, niin saadaan tästä tällainen hieno video siitä purkkiin. No niin, nyt kun me annetaan meidän perheen vähän tähän soitella vähän kaikkialle paikalle, niin me tässä tosiaan Kimmon kanssa lähdetään setappaamaan tätä meidän paikkaa. Kattokaa, meillä on tässä tosi iso lava tällaista hyvin tehokasta C4 tältä, mikään niinku se. Sitten meillä on Putin on lupas, että se lähettää sieltä sen paikasta. Meidän merkki lähettää muutaman sellaisen ohjuksen tänne, se räjäyttää tosi kivasti. Ja Kimmo toi meille jotain erikoista mukaan. Kimmo, mitä sä oikein toit? Joo, mä toin tällaisia raketteja, tällaisia oikein ilotulita raketteja. Joo Kimmo, mutta mitä sä niillä ilotulita raketteja, ei niillä paljon vahinkoa aika vai saako? Joo, mutta näissä on vähän erilainen juttu, kun mä oon lisännyt näihin ihan vitusti lisää ruutia. Niin se räjähtää ihan helvetin kovaa, jos tätä kaiken tulee, jos se osuu yhtään mihinkään. Hyvä Kimmo, sä oot tuonut jotain yllätystä, näin edes tiedä, tää on näille meidän perheellekin yllätys. Tää on hyvä juttu, no niin. Kimmo, autas nyt vähän, aletaan laittaa nää seinäväsi tähän maahan ja joo, maahan tosiaan ja tähän talon alle aletaan tälleen, no niin tästä. Tässä voi kestää vähän aikaa, kun meillä on tosiaan tässä aika monta lavallista, että tästä ei kovin jää mitään, tässä tulee vaan jotain pelkkiä puruja vaan jäljellä. Tässä voi kestää hetki. Venakimo, jatka sä, mulla on sun puhelin. Moro Putin! Mitä jätkä? Ai sulla on jo ohjukset valmiina! Joo. Hei, me täällä vielä laitetaan mestaa paikalle, niin ota ihan alas. Me laitetaan merkkiä sitten, kun alat niitä ohjuksia laittaa. Joo, ei. Hei, hyvä juttu, että on tullut sponsiksi. Sä oot saanut paljon rahaa tästä, varmaan tulee paljon mainetta. Sä tulet ihan superstara tämän videon jälkeen. Joo, hei, ei mitään, me jatketaan tässä Kimmon kanssa. Noniin, hei. Nyt olisi ehkä hyvä aika, jos käydään katsoa sitä perhettä, että mitä siinä kuuluu vähän. Se pakotti meidät täysin. Mulla menee kaikki lapset ja aviomies ja te perre, mulla menee kaikki näin. Hei, mitenkäs täällä menee? Onkos kohta hyvästely tehty? Anna
mä nyt puhun, mä puhun mun äidin kanssa! Joo, mutta siis kato, kun tässä on mennyt jo niinku 20 minuuttia, meillä on vähän tiukka aika, kun mä en tälleen niinku paha tyyppi haluaisi olla tässä, mutta niinku ihan vaan, jos niinku ihan kohta puoliin, jos pystyisi lopettaa. No, okei. No äiti, mä tuun muistaa sut ikuisesti ja älä jää suureen mua niin paljon. No niin, hei. Tää on hirviä. Tää on ihan bisnestä vaan, tää on vaan tällanen hieno YouTube-video. Käydäks hakee tää muu perhe? No joo. Okei, käydäks hakee lapset. Noniin. Noniin lapsukaiset, nyt olisi vähän niinku aika tälle hienolle kuvaukselle. Ootteko te valmiita? Please, me ei haluta kuolla. Ei tässä mitään tapahdu. Te pääsette elämään jossain muualla. Jossain kivassa paikassa, joka voi tulla maan alla tai maan päällä. Me ollaan alle 12-vuotiaita, miten sä voit tehdä näin? Tää oli teidän, meidän vanhempien yhteistyö, me kauan ollaan tätä hankittua. Tää on tällainen yllätys, meillä on Kimmon kanssa teille kanssa välissä tästä oikein räjähtävää yllätys. Kimmo toi vähän jotain viidykettä tänne meidän kuvauksiin mukaan. Lähetäkö kattoo? Ei, me haluta lähteä. Kyllä te nyt lähette. Tulkaa nyt mukaan. Teidän vanhemmatkin haluaa, että tuutte. No... Otas, kun mä saattaa aseita sitten. No niin, lähetäänkö nytte? No okei, lähetään sitten. No niin, tulkaas nytte. Teidän vanhemmat jo odottaa. No niin, nyt mennään kuvaamaan tää eeppinen video. Palataan ihan kohta, mutta mä laitan tähän mainoksen, no niin. Oletko sinäkin idiot? Kärsisikö paskasta elämästä? Kukaan ei tykkää, vanhemmat ei puhu, ja tytöt vain potkivat sinua. Haluaisitko, että sinua olisi tapa, miten näyttäisit erittäin hienolta? No älä huoli, tässä sinun vieressä olevassa jäämasinassa on vastaus. Katsokaa, se on uusi Endzone Juice! Nyt sinä teet vaikutuksen kaikkiin hienolla, kylmällä ja ravitsevalla tyylillä. Tässä juomassa on erittäin paljon ravintoaineita, jotka pitää sinut erittäin freesinä koko päivän ajan. Nyt jo tilaat Endzone Juicen nettisivuilta ja käytät koodia HOMO, niin saat tilauksesi yhteydessä 50 lavallista Endzone Juice juovaa, joten mitä odotat? Hanki Endzone Juicea tänään! Kiitos sponsoroinnista Endzone Juice! Nyt menemme videon pariin. No niin, nyt on hetki, mitä kaikki te olette odottanut. Meillä on nyt mainoskasvun jälkeen Kimmon kanssa kaikki laitettu valmiiksi, perhe on oottamassa. Ja käydään vielä kysymässä heiltä, että onko vielä jotain kommentoitavaa ja onko vielä viimeisiä sanoja. No niin, mennä sisälle, no niin. Terve, se olen minä taas täällä. Onko mietteitä tästä tilanteesta vielä tässä, kun tämä alkaa ihan justi? Sä oot hirviö, miten sä voit tehdä näin? Tää on joo, hyvä mielipide. Onko teillä kaikilla vielä jotain viimeisiä sanoja, onko lapsilla? Ei näytä olevan, näyttää vähän vihaisilta, onko isällä? Sä olet vitun sairas ihminen. Joo, onko äidillä? Ei oo. Okei, no niin, hei, teidät oli kiva tuntea, lähdetään nyt Mikon kanssa tästä valmistelemaan tämän nytten. No niin, hei. No niin! Ootas, pitää soittaa Putinille nopeasti tässä samalla. No niin, moro Putin, nyt vois alkaa laittaa pommi. Joo, jees, kiitos, hei. No niin, Kimmo! Aletaan räjäyttää tätä taloa! Joo! Okei, hyvä, no niin. Mennään asemiin, lähdetään kuvaa tätä, no niin. No niin, onko kaikki tyypit valmiina? No niin, 3, 2, 1, sieltä tulee Putinin pommi, no niin!
Joo, kattokaa tätä tyypistä, perhe läjähtää tuolla! Wow! Wow! Noni, tyypit, lähetä kattoo mitä jäi! Ai, kattokaa tätä! Tää näkyy, että luurangot täällä! Nää kai oli halaamassa toisia tässä vielä ennen kuin ne räjähti. Ja kattokaa tätä talogi, ei tää on ihan murskana. Ai, tää oli eeppinen videopaja. Mä en olisi pystynyt tää ilman teitä. Mä oon päässyt 500 000 tilaajan. Tulee enemmän hullia videoita. Joka ikinen tehdään jotain uutta hullua. Mut hei, tää video on ollut tässä. Me otetaan nähdään ensi videossa. Ja kommentoikaa mitä mieltä olette tästä videosta. Se on generic YouTube tää. Moro! Ja ai niin, mulla oli vielä yksi sanota. Meillä on ensi videossa yhteistyötä Dormanin kanssa. Elikkä me tehdään yhdessä sellainen live lesson video. Elikkä toivottavasti te otatte sitä. Nähdään ees kerrallaan, gangsterit. Morro! No niin, minä astun paskaan ja se paska räjähti niin kovaa, että mä lensin ilmaan. Se on luultavasti niin sellainen hiljainen, mutta minä selitän kyrpään aina valmiina. Onko Harri vielä elossa? Ei. Onko Harri elossa? Ei. Pästynny. Silosta lasta, pitäis heittää saatana kai. Sitten on vittu hyväkkö vittu. Minä kuolin, nyt on vittu pakko ottaa vittu stiikki pois, koska minä olen homo. Totta kai B-Gatlingi, kun otetaan tällainen neljä putkeen suunnan, niin otetaan sellainen paljon tällaisia vihreitä tasoja, niin brrrr, minä olen munkku, brrrr, minä olen, mä en osaa mitään, brrrr. Vittu tuotte juutalaisia, takas kaasun! Vittu, häy, minä oon kuin vittu koira! Tässä on ihminen, siirtynyt mitään, pilataan se päivä! Häy, mä purran se vähän, häy! Apua. Moro äiti, mä tulin koulusta! No heippa kultaa, mitä sinä tein? Mä tein 20 pommitusta! Se niinku oikeesti, nyt on tääkin asia, siis kuka vittu hankkii lapsia? Hei kulta, tehdään lapsi, käytä turpa kiinni! Kuka tekee nykyään lapsia? Lapset, ne vie sulta aikaa rahaa, ne vois jopa tappaa sut. Sen aikaa kun sä paneet sun naista ja hankitte samaan aikaan lapsia, niin siinä ajassa sä oot ihan sika iso kohde kenelle tahansa, joka on sua vastaan. Miks sä käytät sun energiaa ja aikaa, kun sä voit käyttää sen vaikka, en mä tiedä, rahan tekemiseen tai sanalla käyntiin? Älä tee lapsia! Turpa kiinni, vedä punneruksia! Nyt 50, saatana! Tiedätkö mitä meillä tehdään lapsia? Täällä minulla päin tehdään näin lapsille. Koska fuck lapset oikeesti. Älkää fakatko lapsia, älkää fakatko teidän vaimoja, älkää tehkö lapsia, koska se kuluttaa aikaa, rahaa ja energiaa, kun te voitte käyttää sen paljon parempaa. Mio teit out, haistakaa vittu. Tässä on teille Andrew Tatein näkemys GV2 Max Rankeista. Tässä on todellisuus. Etamies kautta upi, mikä helveksi se onkaan. Mikä etanamies? Mikä sulla on ongelma? Kuka päättää sellaisen nimen? Oon se kuin hidas? Kyllä sä varmaan oot. Tee 50 punnerusta. Ai niinku sä et jaksa, kun sä oot etana, sä oot hidas. Niin. Turpa kiinni, men helvetti. Ja sit puhutaan tästä. Goose. Kettu hanhi. Oot joku lintu, hä? Sä et osaa tehdä niitä punneruksia. Niin. Tai investoida rahaa. Niin, minkä väärin on sun Bugatti? Niin, onko sulla Lamborghini? Onko sulla kartano? Onko sulla huori? Niin, ei oo. Turpa kiinni, me helvetti. Sitten on tällainen, mikä sulla yhden nimi se vittu invisible boy, joku näkymätön poika. Niinku ihan oikeesti.
Mikä näkymätön? Sinun isä on näkymätön. Sun gainsit on näkymätön. Sun pankkitili on näkymätön. Sä teet kaiket päivät pelaat jotain liilahahmoissa videopeleissä. Ole nyt oikeesti hiljaa ja painu helvettiin täältä. Sitten kun se yksi sellainen... Mikä se yksi oli, se loser, joka käyttää niitä... Punaisia hahmoja, saitulia. Niin, etkö saa käyttää muuta kuin jotain kukkaa. Ei oikein kuin kukkaa antaa naiselle vittu. Ja mikä vittu cricket store, ampus jotain tulipalloja vittu. Ampusit palloa vittu oikeassa elämässä. Ai niinku sä et pysty, kun sä oot laiska paska. Turpa kiinni, GV2 Max Rakenta paskaa, haistakaa vittu. Niin, ja siis multa kysyttiin siis joo. Tää oli mistä mun piti puhua kanssa nää ihmiset, jotka ei oo Max Rack. Mun ei silti käyttää Master-hahmoja. Mikä sua vaivaa? Se on ihan niinku sua sanoit, että hei mä haluun olla rikas. Niin, mut sä tein sitä kipua, että sä kärsit köyhyydestä rikkauksiin. Oi mä oon Rax 1, mulla on elektropii, mun pitää käyttää sitä, mä en osaa mitään muuta, no niin, käytetään manual detonationi. Turpa kiinni, 100 punnerusta, vittu nyt heti. Osa pettymys maailmalle. Oikeesti, sä oot varmaan joku sellainen helvetin idiootti, joka vaan on jossain nurkassa tai vapeava vittu. Yhe vittu saatana, siis niinku, sä oot säälittävä. Äläkää käyttäkö Mastrulla hahmoja, kun olette vielä grindaamassa. Back to grind, pitun homot. Hyvät herrat, katsokaa tätä ihmistä tässä. Hyi vittu! Hyi vittu! Katoppa, tässä on tällainen masina, joka tuhoaa kaikki asioita. Kato, se on veli menee nyt siinä, se on vähän ollut tuhuma. No niin, veli menee nyt siinä, haista vittu Ville. Sinulla on kuume, hyvä perkele. Tai niistä vaan. Hei sinä! Oletko sinäkin läskipaska, jolla ei ole työtä? Onko sinulla elämää? No, minulla on sinulle tilaisuus. Tule tänne Z-Tech Factoryn töihin! Täällä me kasaamme lasteja eri työpaikoille, niin kuin labraan tai aseentekopaikalle. Täällä sinä pääset kovien osien kanssa ja tavaroiden kanssa työskentelemään. Ja täällä alhaalla on konehuone, jossa on myös vedenalaisia aluksia. Nyt minä näytän teille itse konehuoneen. Jos sinä haluat olla täällä, niin sinun pitää huoli, että kaikki toimii kuten pitääkin, eikä ikään mene rikkeä. Jos olet onnekas, niin sinut lähetetään vedenalaisen tehtävään, jossa sinun pitää pommittaa Norjaa ja muita alueita. Mennäpäs katsomaan nytten aseiden tekohuonetta. Ai niin joo, täällä sinä pääset työskentelemään todella kovien aseiden kanssa. Sinä korjaat ja ylläpidät tätä huonetta. Tarvitsemme myös vähän siivoja täällä, koska täällä on vähän sotkuista joskus, niin kuin nytten, mutta tämä ei liity meihin tämä tilanne ollenkaan. Elikkä jos sä oot työskennellä aseiden parissa, niin tulepa tänne. Nytten käydään katsomassa vähän tieteellisiä asioita tuota labrasta. Hyi vittu. Tai jos sinä kiinnostaa tieteelliset hommat, niin tulepa tänne labraan. Sinun tehtävä on kehitellä jonkunlaista parannuskeinoa erilaisiin haavereihin ja kehitellä uusia juttuja. Jos haluat, voi tulla myös koekaniiniksi. Moro Mikko, miten menee? Mikko on ihan ok. Mennäpä nyt katsomaan vähän vapaa-aikatiloja. Tänne haudataan vähän vahingoittuneet työntekijät ja tänne tuodaan koirat paskaamaan tätä, että tämä alue pysyy erittäin hyvin aromisena.
Täällä on myös erittäin paljon muuta. Täällä voi katsoa päivittäisiä stock marketteja, että mihin kannattaa investoida teidän rahanne. Sitten täällä on hieman akvaariota ja täällä on sitten pomon huone. Hän tappaa, jos hänelle puhuu silloin, kun häneltä ei pyydetään. Niin meidän pitäisi nyt äkkiä lähteä. Mä haluan kuitenkaan kuolla vielä tänään. Mitäs vittua täällä tapahtuu? Ja jos sinulla on lapsia, niin ei hätää, Impis Daycare Services hoitaa. Tuo lapsesi tänne laatuhoitoon. Cranium Cafeeseen. Jätä heidät tänne, kun he katsovat VR:ää ja nukkuvat. Voit tulla katsomaan heitä lapsia ja voit käydä katsomassa myös lapsia, jotka eivät ole omiasi. Mikä tahansa sinulle kelpaa. Ja tauollasi, totta kai, ravitsemus on A ja O. Ja kannattaa tulla tänne ruokalaan syömään paskaa. Ai niin, oli mainita, voi olla, että sinun lapsesi saattaa joutua tänne paskaan ja syöt hänen sitten lapsesi, että... siinä on riski, mutta me emme takaa mitään. Voit tauollasi myös pelata pelejä, ottaa kahvia ja... juustoa. Minä pelätän, miten tämä peli toimii. No niin, otetaan tästä vähän, no niin, minä pelaan tästä testikierroksen. Vittu, en saanut. En saanut vieläkään, joo, kiva. No niin. Paskapeli, nyt riittää vittu! No niin, loppu turpa kiinni, kamerat poikki. Joten, mitä sinä odotat? Oletko vakuuttunut? Onko tämä paikka sinun mielestä turvallinen? Oletko valmis työelämään? Tuletko sinä Z-Tech Factoryin töihin? Hyvä kuulla! Elikkä siis, me haemme työntekijöitä tänne Z-Tech Factoryin. Me tarvitsemme todella paljon työntekijöitä. Työkokemusta ei tarvitse. Voit saada vaikka bonukseksi vähän lisäpaskaa sinun aterioihin, kun tulet tänne töihin. Please, me tarvitaan vaan työntekijöitä. Me ei tarvita turvallisuutta tai lapsien turvallisuutta, siis me tulee ruokaa, mutta tulkaa please, me tarvitaan työntekijöitä. Please, äkkiä, mulle ei makseta tarpeeksi. Heippa lapsosi, tänään me kuulostellaan etanamiestä. Niin, eli siis kun mä lähdin, niin Peruna kertoi minulle, että Peruna oli sanonut sulle, että mä olin mennyt hakemaan alfaleipiä. Ja sä olit kysynyt, että mitä on alfaleipiä. Niin, haluatko vähän selittää tästä aktioista? Se on todellinen kysymys, kun mä tiedän mikä se on. Sä googlasit. No mitä se on? Mitä se on? Se on semmonen lentävä lauta. Ei. Eipä ollut. Miten sä et voi tietää, mikä on alfaleipä? Lopettaa imemästä moneen. Jatka. Ei. Miten sä et voi tietää, mikä on alfaleipä? Sun pitäis ruoskata tästä! Ei johdu siitä, vittu, se johtuu siitä, että sä asut kiven alla, sä asut Lennin kiveksessä. En, sillä ole mitään väliä, kyllä silti pitää tietää, mikä on alfaleipä. Sinut tuomitaan, jos sä et vittu ala etsiä, mikä on alfaleipä! Sä et ymmärrä. Sinä, no sä et ymmärrä, mikä on alfaleipä. Niin, joten mene vittu syömään niitä nyt heti. No niin, no siinä sun pitää mennä opiskelemaan ja niinku opettaa itse, että mikä vittu se on. Miks te ette vaan sanoa, että mikä se on? Koska me tarvitaan tämtä. Me tarvitaan sun oikeudenkäynti. No niin, boys, mikä tuomio me annetaan tälle neidille? Joo! No niin lapset, tässä oli etana oikeudenkäynti, haistakaa vittu. Missä on asiaa ajajat? No, tää homoflauver on meidän asiamme. Rimille, se kärsi Rimille syndrooma. Missä on lehdistö?
No tässä on le- tässä täs on, täs on lehtiä, tässä puskassa on lehtiä. No tässä on lehdystä. No mä en näe kukaan ton niitä kameralla. No niin, perunat tuliko tarpeeksi hyvin. Haloo vittu, olenko elossa? Minä oikeuden käynti. No niin, elikäsi nyt mä voin selittää tähän roostista. On alfaleipä, niin alfaleipä on mun ja mun mummin luomat ihan vittu hyvät leivät, joita me yleensä tehdään täällä. Missä? Mitä? Miten niin missä? Täällä, täällä. Mä oon täällä. Niin. Missä on Somaliassa? Kannattaa muuten tehdä noin oikeestaan vittuja. Ja noukas terve. Tää on joku vitun ruokaterapeutti. Syö näitä vittu kasviksia, niin susta tulee ohut ja sut voidaan lyödä paskaks sekunnissa. Hei hei, minä olen vittu. Susta pitää tulla skeleton. Minecraft. Joo, tää on tää oikeudenkäynti. Vitun! Tuplahuorat kasvia, koirne! Ei vaan, kuinka vitusti se pelaa. Oikeesti, onko se laittanut se vittu lapsen jonnekin vitun häkkiin ja syöttää sen jotain vittu koiran ruokaa, se voi pelata. Jos se sanoo, että iskä mä haluun pois häkistä, mä oon ollut täällä jo 5 päivää, se vaan turpa kiinni lapsi, minä pelaan GV2 nytte! Vittu, mikä vittu lintu, vittu kukku, herätkää vittu paskat! Turpa. Mies sieltä se vittu vihreä spandex on sun tulee! Tällä sä kuolit! Rapapiipii! Hyi vittu alupala! Musta nyöne ei ku mekki! Tästä ihan, päättää ihan rauhassa vaan raiskata mun kukaan eikä ketään mua. Eikö muuta. Vittu, mulla on oikeesti puhevamma. Hyi vittu, sieltä tulee rumma nainen! Tuplaraketit kukan perseen, se työ täytyy lähteä! Noniin, katsokaa, että tässä on tälleen pari, tässä on tällainen hieno Thanos-puu. Ja se on tosi hieno, tällaisia myrkkyjä. Ja sitten tällainen... Vittu rumma nainen! Kattokaa teidän lapsi on vittu kehitysvammainen. Kattokaa sitä! Se on Downin syndrooma, hyi vittu! Kato, toi mekki panee vuohata. Vittu sä... Nyt se vuohi siellä Joo, vittu munaimia, nyt hiljaa. Iskä koittaa raiskata sun siskoa, tänny hiljaa. Joo, sun
Nierkopin varat pullappua vittu, en mä tiedä. Mitä vittua? Noi, se PG. Haistakaa saastaa, vittu saasta mulla. Raisko sinne silti molemmat. Minä olen raiskaissetä, minä olen soldier, raiskaussetä, minä olen raiskari. Saatana! Setä otti vähän hittiä. Oi vittu, oi vittu, oi vittu! Oi vittu, tää tulee miljoona koskeen kerkas, paskas, jänaa. Nää kaikki vaihto komppereis, koska me ollaan homoja, eikö siis me ollaan Päin. Hyviä saappaita. Enhän meidän liila äijä kuoli, koska papu oli liikaa hänelle, hän paskoi niin paljon. Vitu! Mitä toimintaa on suoritettu pitkään aikaan? Suljetaanko? Mene vittuun minun ruudusta, mä koitan pelata! Ja siellä ne meni kauppaan ja sitten se yksi huus siellä kauppakeskuksessa vaan sinne yhdelle, että meni vittu sinne kauppaan, saatana! Ja se oikein sanoo noin ihan niin vittu Uno Alfa mun ei yhtään ei yhtään hesisattaa toilla. No mitä vittua, täällä on joku kaksi kasvaa. Miten nää saa tarvitse? Oi vittu! Varo! Mitä vittua? Mitä vittua? Onko se speli? Kyllä se on se speli. Mä olen M. Mitä vittua? Ei! Ei! Voi ei! Katso pingviidi, sun vaimo kuoli. Sä taas sit se haudalla. Äiti, sä oot vitunmoinen kasvis. Oi oi äijä vetti kunnon flipit. Menee. Vittu, sillä niinku on tota kuolivuoteella, sulla on joku stage 10 syöpä vittu, sä oot vedättyä viimesi henkeykseen siinä. Sit se kuolee, siis vaan joku DUA FLIP! Ja sit sä lähet vaan vittu ikkunasta tätä flippejä kuolet siinä samalla. Not. Oi sittu! Alalalalalalalala! Vittu jammu sieltä tulee nurkkaan. Heippa lapsi, ota tästä vähän pirsää! Alkaa panee oikein. No. Kato taas, syöpä potilas vetää backflipiä. Ja miksi sä näytä sun pirsää mulle? Ei oo kivaa. Me ollaan kuninkaallista sukua, sä et voi näyttää sun pirsää ihmiselle. Mene nyt hyvää fäkkiä siellä häpeä. Vittun paska. Ei vittu, jos tää on tää ja taas minä syön mun saappaan. Mä syön sun saappaa, koska sun underwear näkyy vittu. Mä oon ku vittu keskikäinen mies, joka saa vihreäkin panna vittu 10 vuoden aikaa. Olet viimeisenä, hehehe. Vittu, kukuu. Minä olen kukko, kukuu. Minä koitan lentää, en osaa, kukuu. Mine helvetin sä sleitit? äijä vähän bugo. Auta. Sä et mieti mitään. Vittu sä oot aineissa! Mitä vittu?
Sä et oo vittu hitannu yhtäkään sut! Äijän masiina räjähti. Well, my cousin earlier, well. No niin, heippa Kaunokainen, sinä tulee nyt sieltä vittu breikka. No siis tulla se tänne, et vittu kateloon! Oi, hyi, hyi, hyi! Myö tarvitaan nyt tämän kemistin luokse. Sä kädestä mitä? Penguin Master! Vitu kastikkeessa lilluva onkaan sorvettaja! Hyppas, hyppas! Voi en mä kuole, mä kuole, mä kuole, mä kuole, mä kuole, mä kuole, kuole! Syödään, syödään ruokaa, hyvät saastat! Syödään mälliä! Vitu homo! Äijän saasta! Takaisin saastamaan, saastanen saasta saasta. Vitu tää vitu pitkän saasta lapsi ei tehnyt mitään! Takaisin nyt sinne hätkiin! Mä oon Lego, mun kyrpät nyt sitä aittaa takaisin. Tuu Lego. Mikä vitu? Vittu se lämmiä sitä päivältä! Tää vitu pitkä, mille ei tee mitään! Ja longbombilla. Oot sä vittu tosissas! Mä oon oikeesti nytten niinku tällainen Beast. Mä oon Mr. Beast. Saako minä päästä edes kerran tänne käytännilleen? Hello lapsu täysi, tänään me synnytetään Ville. Oota, oota, pitää, tässä on hänen äiti. Aha, aha, no niin, Ville äiti synnyttää. No niin, nyt Ville menee tappamaan itseänsä. Mennään Ville mukaan. Minne se lähtee? Tää on Ville elämäntarina. Nyt Ville on murrosiässä, se saa urkaa tyttöistä ja suoli. Sajaa yksi ja suoli. No niin. No niin, heippa lapsasi. Tämä on part 2, kun minä synnytän uuden Villen. Tulkaa mukaan, niin minä näytän. Ensin teidän pitää hankkia tällainen ihana nainen itsellenne. Sitten teidän pitää vähän pitää hauskaa. No niin, sitten hän tulee raskaaksi ja hän syyttää lapsen tuonne. Ja kuoli samalla. Molemmat kuoli. No niin, heippa lapsaset, minä tapan itseni kanssa. Mä synnytän autistisen lapsen sitten. No niin. Että se on Downin syndrooma. Se räjähtää. Oi, se veti backflipi kun kuoli. Ja vahingossa valloo siin tän tiedemiehen. Hyvää mäntiä.